Moikka! Me ollaan siis Tuli Knits. Mä oon Katarina. Mä oon Aino. Moi! Kiva nähdä taas. Me kuvattiin semmonen pikainen, te suosittelitte villasukkia meille. Ja nyt me ajateltiin kuvata meidän oma henkilökohtainen villasukkavaranto video. Tai mitä sä oot miettinyt? Sä oot koonnut tänne kuulla sun villasukkajuttuja nyt näytille. Niin, kun sä kysyit multa, että mikä olisi hyvä. Tai että onko mulla joku niin kuin hyvä ohje, millä mä oon tehnyt sukat. Niin, muutama. Joo, kyllä. Haluatko sä alkaa esittelemään, mitkä on sun lempparit? Ihan pieni hetki, mä kudon tämän kerroksen loppuun. Esittelenkö sillä aikaa 2 villasukat, jotka minä olen elämässäni kutonut? No, hyvä on. Mä kaivoin myös nämä mun parit ja nämä on ihan kauheassa nukassa. Pahoitteluni siitä. Nämä on Novitan Rauhan puolesta sukat. Nämä on tosiaan, mä oon tehnyt yläasteella muistaakseni ensimmäiset sukkani ja sen jälkeen sitten olen yrittänyt tehdä sukkia, mutta eipä siitä ole oikein mitään tullut. Mutta mä päätin, että hei, mä teen sukat ja mä päätin, että mä lähden yrittää tekemään tätä kirjoneuletta. Mä olin tehnyt semmoset yhdet kirjoneule lapaset, missä oli vaan semmoista siksakuvioa. Tää oli sitten semmonen haastavampi juttu. Niin otin, että mä teen nyt ihan itse ja pyydän ainoat neuvoa vaan, sit kun tulee ihan välttämätön hätätilanne. Ja sehän oli tietysti tää kantapää hätätilanne, että se tulee aika pian. Mutta tää kirjoneulo onnistui aika hyvin ja on tyytyväinen. Ja nämä on Novitan 7 veljestä nämä langat. Ja mä oon käyttänyt näitä ihan sikana, niin kuin näkyy, nämä ihan supernukkaset. Että näistä on poistettu nukkaa ihan hirmuttavasti, mutta Hirmuttavasti. Hirmuttavasti. No on poistettu nukkaa, mutta nämä on ehjät vielä. Että näitä on kohta 1,5 vuotta käyttänyt, että I love these. Joku hetkinen, kauanko näitä on käytetty? 2 vuotta kohta tulee. No ei ihan, mutta kuitenkin. Sitten viime vuonna tein myös toiset, vai olikohan nämä tänä vuonna vai vuodenvaihteessa? Ehkä vuodenvaihteessa. Mä olin ostanut siis joskus ennen kuin aloin neuloa intohimoisesti, niin olisin halunnut neuloa myös aikaisemmin. Niin mä olin ostanut tällaista Novitan 7 veljestä, mikä tää oli, Pohjola korvatunturi nimistä lankaa yhden kerran. Ja mä olin sitten jemmannut sen johonkin kaapin pohjalle ja sitten mä sitten löysin sen, että sitten mä ajattelin, no voi vitsi, että mä voisin tehdä näistä sitten sukat. Ja sitten mä sain innostuksen tällaisesta pampulasukista. En nyt muista, että mistä olisin saanut inspiraationi. Varsinaista ohjetta mulla ei näihin ollut. Että Ainon avustuksella olen tehnyt nämä sukat. Ja tykkään näistä tosi paljon. Ja nämähän on ihan siis tosi hyvän näköiset, koska mä en ole näitä käyttänyt kertaakaan. Ja se johtuu siitä, että mä en ole päätellyt näitä. Siis mä oon aina silloin tällöin päätellyt pari. Mutta mä en ole näitä mun tekemiä palleroita päätellyt kaikkia. Niin täällä näkyy, että noita olikin päätelty, mutta täällä on ihan hirvittävää kasaa näitä lankoja. Niin nämä on varmaan kohta vuoden ollut tässä. Ja mun keskeneräisten lankakorissa, että en ole päätellyt. Mikä vaivaa? Käsittämätöntä. Mutta heistä pidän kovasti. Jos on vähän hauskat värivaihtelut. Näistä tykkään. Niin tää on elävä todiste, että mä oon pystynyt tekemään villasukat. Niin. Tai siis ei nää ole elävät, mutta siis minä olen elävä todiste ja nämä ovat todiste minun elävästä villasukkakyvystä, joka kytee jossain. Mutta olen pystynyt tekemään. Ja nyt mulla on sitten ollut kesästä saakka semmonen, että en muka pysty tekemään villasukkia ja on ihan hirvittävän vaikeeta. Niin tämä on osa tätä minun prosessiani ja tässä ovat nyt nämä. Niin kyllä. Nämä pitäisi päätellä ja ottaa käyttöön. No niin, mutta nyt sä saat puheenvuoron. Juonteita. Joo. Mä höpöttäisin vaikka ummet ja lammet aina, niin sit musta tuntuu, että mä oon vaan höpö. Sukkala ja sitten mun muistiinpanot asiasta. Mistä sä lähdet liikkeelle? Nämä on muuten mun ihan tän mekoväriset
Matchaa. Nämä oli mun ehkä, no mä oon tehnyt yläasteella koulussa yhdet villasukat. Niitä ei ole enää tallissa. Niin nämä oli sen jälkeen toiset villasukat, mutta nämä on virkattu. Ihanat. Tää on tosi kivat sukat mun mielestä. Nämä itse tosi helppo tehdä. Tää siis virkattiin, aloitettiin täältä varpaista ja sitten jätettiin kantapäähän reikä ja sitten tehtiin tänne ja sitten tehtiin kantapää viimeisenä. Ihan sairaan hienot. Mitä lankaa se on ja onko siihen jotain ohjetta? Tää on Novitan nallelankaa. Tosi vanhaa. Tää olisi musta ihana väri, mutta ei tämmöistä nyt tällä hetkellä ole myynnissä. Näistä alkaa mennä pohjat vähän puhki. Mä en tiedä mitenkä sitä lähtisi parsimaan, koska niin se on virkattua. Se on tämmöistä. Oh my god. Mut kuinka vanhat nämä siis on? Olisiko nämä ehkä 10 vuotta? 2014 ehkä mä oon tehnyt nämä. Okei. Nämä on tosi kauniit. Tai pari vuotta aiemmin. Joo, tosi kauniit. Ja oliko niillä jotain ohjetta? Tää on Novitan sivuilla ilmainen ohje. Päiväunia sukat. Ihanat. Mä olin aiemmin ihan täysin virkkaaja, enkä oikein päässyt neulomiseen. Sitten vaan jossain kohtaa siirryin neulojaksi ihan vahingossa. Siinä jotenkin semmoisessa murrosvaiheessa, niin mä tein nämä tämmöiset sukat. Näissä oli pitsiä, mikä on ehkä siitä, kun virkkauksessa on paljon pitsiä tai jotenkin, niin sitten mä tartuin pitsineulasukkiin. Siis näitä ei ole kauheasti käytetty, nämä on tosi hyvässä kunnossa. Olen mä niitä jonkun verran käyttänyt silloin. Ne on kans kyllä kohta, olisiko 8 vuotta. Ja täällä on toi kumilanka. Joo, varressa, niin sitten ne pysyy ylhäällä. Ihanat. Wow. Tää on mä oon kirjoittanut sen ylös. Pintje-niminen ohje. Jatta Pauliina. Se on ilmainen Ravelryssä, mutta silloin joskus aiemmin mä tein näin siis silloin ennen kuin mä tiesin edes Ravelrystä. Mä en tiedä oliko se, koska se on tullut olemaan on se ollut olemassa. Aika pitkään. Niin. Mutta mä löysin hänen blogista tämän ohjeen silloin. Niin, ja sitten tää on Onion lankaa hamppupuuvilla modaali. Okei. Mä halusin tehdä vähän sellaiset puuvillaiset sukat. Ne tuntuu kyllä kivalta. Mä ajattelin, että hamppu olisi kauhean karheita. Mutta... Ne on aika sillain pehmeät mukavat. Hienot. Vaikuttaa aika isotöiseltä. Ei musta ollut. Että meni aika sillain helposti, nopeasti. Mä tein 2 puikoilla. Ei mitään. Musta näyttää tosi isotyöt, kun ne on niin pitkät ja sitten 2 puikot ja toi pitsi. Ja... Niin näyttää, mutta mun mielestä se oli helppo se pitsi ja sen oppi nopeasti ulkoa. Okei. Nämä menee vähän tällä aikajärjestyksessä. Se on hyvä, eikö se ole? No ehkä. Niin, sit mä oon tehnyt tämmöset. Tää on sen Tiina Kaarelan Puikkomaisterin sukkakirjasta. Tämä kirjoneule-ohje. Nämä sukat ei ole muuten. Siinä oli siis, mun mielestä se oli vielä Aino-niminen malli, missä oli tämmönen ötökkäkuvio. Ja se on ilmeisesti inspiroitunut tai jopa suoraan niin virolaisista kirjoneulesukista otettu se kuvio. Joo. Niin. Mä en muista, oliko siinä 1 vai 2 tämmöistä ja sitten siinä oli joku raita ehkä tai jotain. En mä muista. Mutta olet modannut. Olen joo. Nämä on vähän hassun muotoiset venahtaneet ja sitten näitä on paljon parsittu. Mitäs, koska sä teit näin? Me asuttiin täällä, eli se on ollut 2018. Ei asuttu täällä. Eikö? Ei, mä olin silloin töissä henkilökohtaisen avustajana ja siellä mä tein niitä sun sukkia. Silloin kun mulla oli semmoista aikaa, että mun ei tarvinnut olla hirveän sillä ei tehdä mitään erityistä. Joo. Vaan semmoista odottelua tai semmoista. Joo. Koska mä tein Katarinalle sit myös. Vilautaks mä? Vilautan vaan. Samalla kuviolla. No taas, näitä ei ole ehditty
nukkia poistamaan, että olen todella pahoillani tästä epämiellyttävästä nukkasuudesta. Mutta katsokaa, Herran Jumala, nämä ovat hienot. Nämä on niinku ihan mielettömän hienot. Nämä ovat niinku kauniit. Näytän vielä niitä kanssa siihen vierellä. Ihan sika hienot. Ja sitten näissä on aina laittanut, kun on aina pitkät, niin täällä on kuminauhat, mitkä on tosi hyvä. Täällä on myös vähän rumasti musta, mutta mulla Ei se näy. silloin ollut mitään muuta, kun se ei näy Ei ulospäin. se näy. Niin, joo. Mutta siis tässä on ongelmana sit se, mä näytän tätä toista sukkaa, että mä olen rakastanut näitä sukkia todella paljon. Ja aina on näitä parsinut hartaasti, mutta jostain syystä täällä meillä on ihanat vanhat puulattiat. Ja siis Sun on vielä pahempi kuin mun sukan pohja. no, minä olen näitä kovasti rakastanut ja meidän tää lattia ilmeisesti syö sukkia siis silleen tai mikä se muu askellus tai jotakin. Ja mä en ehkä niinku tästä langasta, tää on siis arvettaa tää lanka näissä molemmissa, niin, Tyn. niin kyllä vähän syytän sitä lankaa, koska ei mun muut sukat oo ihan näin pahat. Mutta sä oot vaihdellut nyt enemmän sukkia. Mutta mä oon käyttänyt näitä todella paljon. Ja siis anteeksi, tää on nyt ihan niinku irvokasta jopa. Niinku, anteeksi. Siinä voisi tehdä uuden kokonaan jalkaterän. Mä olin jo silleen, että kun en mä oikein pysty näitä pitämään. No siis eikö se ole ihan riekale? täältä on paikattu aina parsinu. Niin. Ja täältä ja tuolta ja täällä on toisella värillä täällä ding ding ding. Niin ja tästä kokonainen tämä. Eli varmaan nää. Siis musta tuntuu ihan rivolta, kun mä oon silleen, että sukan kanssa. Mutta mä olin jo silleen, että pitäisikö heittää pois, kun täältäkin tulee jo varvas läpi kohta. Niin mut sit kun tää on musta niin kaunis tää ja tää ei oo kärsinyt. Se on vaan niinku nukkanen tämä. Ja et jos neulo olisi uuden tää, niin terän. Jos löytyisi saman sävystä tai jotakin sopivaa Jotakin sopivaa, niin. lankaa. Koska eihän tätä nyt oikein kannata edes parsia, kun tässä on näin valtavat ja nämä se reijät. menee heti uudestaan toisesta kohtaa. Niin, että Siinä on enemmän parsittua kuin sitä alkuperäistä. Niin, ja sitten mä tiedän, että onkohan se sitten jotenkin niinku myös astelusta kiinni, tai siis askeleesta kiinni. Mulla ei ole mitenkään merkattuna, että mä käyttäisin jompaa kumpaa sukkaa oikeasta ja vasemmassa. Mutta tää on ihan fine. Tää on ihan fine. Voiko se olla, että mä oon tehnyt tiukempaa, että se olisi jotenkin kestävämpi? No en mä tiedä. En mä tiedä. Mutta tää vaan niinku helottaa läpi. Ja tää on niinku juuri sellaiset viimeiset langan säikeet. Mutta tää on vaan niinku muutamista kohtia paikattu. Mutta tää oli kyllä niinku tämmönen irvokas. Anteeksi, ette tuu näin graafista ja järkyttävää materiaalia, että ette tuu enää koskaan näkee tää. Me yritetään luvata se, että tää oli nyt se niinku meidän pohjakosketus, että tämmöstä rivoutta täällä näytetään, kun tää mun sukka. Oikeesti musta tuntuu niin väärältä näyttää tätä, mutta samalla mä oon silleen, että kattokaa. Anteeksi nyt vaan, joo. Mutta mä haluan näyttää vielä nopeasti yhdet sukat, jotka on mun yhdet remppalisukat. Meillä tällaiset toiset ohkaiset sukat, jotka mun äiti on tehnyt mulle, kun mä oon ollut yläasteella. Siis että siitä on niinku 15 vuotta aikaa, jos mä muistan oikein. Tai sitten mä oon ollut 18 tai jotain. Että näistä on niinku aikaa. Ja nämä on kulkenut mun kanssa siis niinku muutosta toiseen ja paikasta toiseen. Ja mä tykkään näistä ihan super paljon. Nämä on niinku yksi ja niinku rakkaimpia. Siis nämä on niinku ne mun villasukat. Et näitä mä oon käyttänyt todella paljon. En mä varmaan kauheasti ole muita. Sitten, on muitakin muitakin tuolla, mutta niin nämä on ne rakkaimmat villasukat ehdottomasti. Niin sit mä oon näitä vähän varjellut, kun tässä on tosi ohutta lankaa. Mä kysyin joskus, että mitä lankaa tää on mun äidiltä, mutta mä en enää muista, mitä lankaa tää on. Ja olikohan tässä, että tässä olisi niin kuin peruspunasta ja sitten semmoista itse Raidottuvaa. Niin. Sielläkin olisi parsittavaa. No niin, mutta siitä olin tulemassa sanomaan, että nämä on niin kuin, tää on ihan törkyisen nukkaset myös, anteeksi siitä. Pahoittelen, mun olisi pitänyt vähän siistiä näitä ennen tätä videoa, mutta täältä ainoan parsinutkin pohjaa, mutta nämä on säilynyt, anteeksi vaan, mutta täältäkin tulee taas, niin nämä on säilynyt tosi pitkään, kunnes me ollaan muutettu tänne. Et mun mielestä näissä lattioissa on
että jää jotenkin kiinni. No joo, aika semmoiset vähän tikkuset ja semmoiset kuluneet Niin. lattiat. Niin, siis ihanat, mutta silleen syö. Ja mä yritän niinku säästellä näitä, koska mä tykkään näistä tosi paljon. Että nämä haluaisin pysyä silleen niinku. Mut joo, tää oli tämmönen välikommentti. Siis voi ei, mua vähän hävettää, että kehtaanko mä jättää tähän tämmösiä riekalee. Mutta se kertoo vaan siitä, että mä oon niin paljon rakastanut niitä sukkia, mitkä sä teit mulle. Ja mä oon käyttänyt tosi paljon. Oho. Ja sit se arvetta ei vissi ollut hyvä ja ehkä mä astelen jotenkin silleen tömpsis. No. Lankaa sit hieverissä siellä. Joo. En tiedä taas mitä se koen tästä. Mut mennään eteenpäin. Sitten tästä puuttuu nyt välistä 2 sukat. Toiset tuli semmoset ohuesta mintuvihreästä langasta nyt pitsisukat. Ja toiset vaaleanpunaiset. Siinä oli semmonen raidottuva vaaleanpunaisävyinen joku puuvillalanka, en muista. Mutta nämä on molemmat pyykissä. Ai nyt pyykissä? Joo, enkä nyt sitten kaivellut. Ja niitä mä oon käyttänyt tosi paljon. Mä tein ne ehkä 2 vuotta sitten. Ne on semmosia niinku kesäsukkia. Niin. Joo. Niin ne on aika kuluneet molemmat. Jotenkin semmoiset nuuraantuneet, vähän venahtaneet. Mutta tää on nyt tämmöstä niinku realismia. Tää ei oo mitenkään semmoista miten sitä sanois, niinku siloteltua. Niin. Täällä näkyy nyt ihan realistiset hommat. Nää vähän tällä hassusti kuvattuna. Tosi hienot. Tää oli Novitan semmonen jotenkin niinku salainen kaal tai jotenkin. Mä en muista mitenkä se meni, että kun osti sitä uutta runolankaa, mitä tässä on siis tää värillinen, niin sitten jotenkin sillä koodilla sai sen ohjeen näkyviin. Tai jotenkin, mä en muista mitenkä se meni. Ja sitten mä en tiedä, löytyykö sitä ohjetta enää mistään. Niin muuten. Mut siinä on siis Novitan 7 veljestä lankaa toi valkoinen ja sitten sitä runolankaa toi värillinen osa. Ja se oli satumetsäkaala. Mut hei, eikö tässä ollut joku semmonen juttu, että sä teit että sä lyhensit tätä mallikertaa? Joo, mä jätin tästä jalkaterästä pois. Siinä oli ehkä joku hirvikuvio tai joku. Koska sitten olisi tullut ihan liian pitkä mun koipeeni. Niin mä jätin sen pois. Joo. Ja en mä varmaan muita muutoksia tehnyt. Joo. Niissäkin sä oot laittanut kuminauhan sinne. Niin olenkin. Siellä on valkoiset, ei huomaakaan. Niin. Se pysyy sit hyvin ylhäällä. Ne on tosi hienot. Siis tosi hienot. Just tommosia niinku megaluokan kirjoneuleita, mitä itse ihailee. Et kun jotkut tekee niinku polviin saakka olevia tuollaisia isoja kirjoneuleita. Niin... Tää on paksusta langasta, niin nää tuli aika sillai mukavasti. Okei, joo. Ja sitten on tosi kiva, kun toi on tommonen itse vaihteleva toi väri, että se ei tarvii mitään semmoista niinku... Tämänkin olisi voinut tehdä silleen, että pupu olisi ollut eri värinen kuin jotkut nämä puut täällä. Mutta se on niinku helppo ja kiva, kun siitä tuli tommonen sävytetty langan mukana. On tosi kauniita. Näyttää omaan silmään vaan niin hirvittävän isotöisiltä. Mutta ehkä jonakin päivänä vielä minäkin voin tehdä. Never say never. Kyllä. Mutta eikö tästä välistä puutu jotain sukkia? Mun mielestä ei. Ai! Mitä mulla on jalassa? Sitä mä unohdin. Nekin on kyllä tosi nukkaset. Niin on, koska näitä mä oon käyttänyt tosi paljon. Näistä mä tykkään kovasti. Suoraan jalasta. Suoraan jalasta. Nää on ikivanhasta nallelangasta, minkä mä löysin mun äidin kaapista. Että olisiko ehkä 90-luvun nallea. On kestänyt kyllä tosi hyvin se lanka. Niin on. Mä oon käyttänyt näitä tosi paljon. Joo. Tässä on siis tummansininen tää pohja ja sitten siinä on, no näkyy tässä nyt, niin tommoista pinkkiä ja vaaleansinistä. Joo. Niin.
tommosia pilkkuja. Mm. Niin mä tykkään tästä yksinkertaisuudesta tämmöisestä. Mm. Ja näitä oli kiva tehdä. Pilkullista. Kyllä. Tässä muuten, mihinkä mä laitoin sen mun vanttuseni. Tässä on samaa pilkkua. Ai. Ja me eilen nähtiin, tämä nyt tulee myöhemmin kuin eilen, mutta nähtiin, kunhan kiritään Sanna. Ja sitten hän puhui, että häntä kiinnostaisi, saankohan mä nyt kertoa tällaisen asian? Saan varmaan kertoa. Että häntä kiinnostaisi Anna Sjöwaldin Huldra. Oliko se Hulda vai Huldra? No kuitenkin paita. Ja sitten Ainolla oli nämä sukat jalassa. Ja siis näähän sopii niinku sen paidan kanssa myös yhteen. Jos tekisit tällä samalla tyylisen paidan, niin se olisi aika hieno. Niin tulipa mieleen sitten, kun Sanna mainitsi sen paidan, niin että sopisi myös Ainolle. Ja sitten hän on tehnyt tämmöiset toiset, mitkä se oli vähän siitä Fazer Niin onkin siitä. Joo, Novita ja Fazer sukkalehdessä oli Doris-sukat. Niin niissä oli tämmöistä pilkkua kanssa. Mutta missä ne sukat on nyt? Ne on Kaspisussa. Ja siinähän oli joku semmoinen juttu, että sulla oli jotain tensellankaa. Joo, mulla oli sitä jotain uutta Novitaan 7 veljes Tencel vahvisteista lankaa, ne ruskeat pilkut. Niin se ruskea lanka kuluu puhki. Joo, se vaan jotenkin hävisi. tosi nopeasti. Et siinäkin oli, se lanka ei kyllä ollut hyvä. Niin, meidän lattioille ja meidän, tai sun sukkien kulutuksella, koska käytät niinku ympäri vuoden suurin piirtein sukkia. Niin, joo, ne on myös hauskat semmoiset pilkulliset. Mutta niissä oli valkoinen pohja ja vaaleanpunaisia ja ruskeita pilkkuja. Ja sitten semmoinen samanlainen semmoinen reuna kuin no näissä, se nyt ei hirveän hyvin näy, mutta tommonen vähän niin kuin piparireuna. Niin siitä kyllä ei valitettavasti erotu. Ei valitettavasti. Erottuuko niistä uusista paremmin? No ehkä. Onko ne samanlaiset? Ehkä. On, näissäkin on tämmönen reuna. Piparireuna. Niin. Söpöt. Kun mietit, onko sä muka näin vähän tehnyt villasukkia? Joo. En mä hirveästi ole tehnyt villasukkia. Varmaan ehkä se, kun sulla on ne 3 pesussa. Niin. Mutta kyllähän siitä nyt tulee jo sit, kun ajattelee. Joo, ja sit mulla on paljon mun äidin tekemiä sukkia. Niin. Ja mun mummon tekemiä sukkia. Ja niin, totta. Et mulla on paljon villasukkia, siksi mä oon vähän niinku himmaillut niiden tekemistä. No joo, okei, ymmärrän. Ja sit sä oot tehnyt mulle yhdet mustat ja sit sä oot tehnyt mulle jotkut muutkin. Muistaakseni vai onko tehnyt vaan 2 sukat muu? En muista. En mä muista. No, mutta nyt sun tää uusin innostusasia. Joo, mä tilasin Aurinkokehrältä 100% villaa, sukkalankaa, montaa eri väriä. Tässä näkyy niitä kaikkia värejä. Nämäkin on nyt jo ihan nukkaset, tai no ei nyt niin hirveän. Mä oon näitä käyttänyt tässä yötä päivää. Joo. Niin. Näissä on tämmönen. Siis se oli kans joku Fazer-ohje. Joo, se oli siitä samasta lehdestä. Mä oon kirjoittanut. Keissa? Joo, keissa 1. Siinä olikohan siinä 3 erilaista keissasukkien ohjetta. Mistä se oli se keissa 1. Niin siinä oli tätä samaa kuvioa. Mutta se näytti tosi eriltä, koska se oli tehty eri tavalla kuin toi sun. Joo, se oli aloitettu täältä päästä, kun mä aloitin varpaista. Ja sitten se oli yksivärinen. Olikohan se, että se oli ruskea pohja ja vaaleanpunaisella noi kuviot. Koko sukan, kun sitten mä vähän vaihtelin väriä. Joo. Niin mä tilasin tätä lankaa sillä lailla, että mä saan yhdet sukat, joissa on harmaa pohja, yhdet sukat, missä on toi kaunokki, muistaakseni toi väri, niin sen värinen pohja ja sitten yhdet, missä on tämmöinen vaaleanpunainen. Se kyllä näkyy vähän huonosti tässä harmaassa. Mutta sitä vaaleanpunaista mä en ole vielä aloittanut niitä sukkia, koska mä mietin vielä, että millaiset mä teen niistä. Joo. Mutta eikö näistä tullut vähän isot sulle? Joo, tuli vähän pitkä. Ja tää oli aika iso tää. Joo, ja sitten mulla tuli tässä kantapäässä joku ihme juttu. Mä siis tein ilmeisesti tuplasti näitä lisäyksiä tässä. Okei, koska siis sulla on tosi pieni jalka ja sulla on 3,6 jalka, 3,7 jalka, niin
toi näytti isolta ja se menisi niinku mun 4-1 jalkaan silleen, no ei pituudesta oikein riitä, mutta niinku nilkasta ja sillä tavalla niinku. Mut joo. Joo. Niin, sit mä tein siitä kaunokivärisestä langasta. Nää valmistu eilen. Ne on hienot! Siis tää oli näkynyt meidän aikaisemmallakin videossa, oli kun Rumble's Toe Dropsin. Rumbling Toes Drops. Näissä on tämmönen palmikko. Kuvia. Niin näistä tuli hyvät, just oikein. Nää sopii sun jalkaan kuin sukka. Ja ne sopii sun väreihin. Oikein kokoiset ja kantapäässä tuli hyvä. Tää sun mekon väreihin. Niin sopii. Anteeksi mä mittailin sitä sun pään vieressäkin, mutta siis tarkoitin vaan tähän Sopii niinku... naulankin väriin. Sopii silmälasien väriin. Joo. Mut siis tosi hyvät, tosi kauniit, tosi hyvät. Joo. Siinä oli sukkia. Siinä oli sukkia. Onko tää nyt sun sukkahistoria vai onko vielä jotain, mitä sä et ole kertonut meille? Mun mielestä tässä on kaikki. Onko jotain, mitä sä haluaisit vielä tehdä, muuta kuin sen vaaleanpunaisen? Ei ole tällä hetkellä. Mä oon tässä tehnyt, no sitten ne vaaleanpunaiset on kolmannet sukat tässä nyt ihan parin viikon aikana, niin siinä on mulle sukkia ensi talveksi näiden muiden lisäksi. No totta, joo. Niin. Mutta kiinnostaisiko sua tehdä semmoiset fingerivahvuiset? Mä unohdin. Yhdet sukat on vielä. Mitä sä teit jotain kesällä? Teitkö? Tein. Ja mitkä jotain onionlangasta sulla oli jotain muutakin? Ei. Mainostauko. Ja sitten minä olen tehnyt piirakkasukkia. Palasia arjastamme Riikalla on edelleen tämän syyskuun loppuun. En kyllä tiedä milloin tämä video tulee julki, mutta siis Kal. Ja tämä ei ole edennyt viime metreistä yhtään mihinkään. Niin ne! Noniin, kiitos hei. Mainostauko päättyi. Mikä mainostauko täällä Mä oli? mainostin mun piirakkasukkia, jotka ei edennyt mihinkään. Noniin, kerro vaan. Niin, nämä. No totta, miten me molemmat unohdettiin ne? Niinpä. Siis nehän on melkein kruunun jalokivi. Vai voiko näin sanoa? No, ehkä. Voiko sälleen arvottaa sun sukkia? Kaikki sun sukat on hyviä ja hienoja. Niin. Mutta ne on jotenkin silleen erityisiä. Mm-hmm. Niin mä tein tossa kesällä, aloitin keväällä. Koska mä aloitin? En mä muista. Joo, keväällä joskus. Mm-hmm. Mikä tää lanka oli? Eldurjans. Joo, just se. Hurre. Joo, tää väri. Ja sit mulla on siinä mukana Tuuli Mohair Noitalta. Oliko joku tähdenlento tai joku? Joo, semmonen violettinen. Se on ihana. Ja sitten tää kantapää on Onionin nokkossukkalankaa. Ne on musta todella ihanat. Siis niin kauniit ja herkät ja ihanat. Ja näissäkin on tämmönen reuna. Joo, ne on tosi ihanat. Nämä oli mun ekat sukat, mitkä mä otin varpaista. Ihan sairaan hienot. Ja niistä tuli kyllä hyvät. Ne on kyllä tosi hienot. Meni tasan 50 grammaa lankaa Oho. 2 sukkaan. Mut sit tässä mä jotenkin tajusin sen, että en välttämättä halua tehdä fingerin vahvuisesta langasta Ai miksi? tukkia, koska mä tein 2 puikoilla nää, ja sit mä laitoin siihen vielä sen mohairinkin lisäksi, koska musta tuntuu, että ne 2 puikot ei riitä, pitäisi olla vielä pienemmät, tai että mun käsiala on jotenkin niin löysä, tai että mä haluaisin sukista, että ne olisi tiiviit, että ne olisi kestävämmät. Joo. Niin kyllä tää nyt just ja just menee, mutta että vaikka niinku sportvahvuinen olisi mulle ehkä tosi hyvä. Et silti tulee ohkaiset, että mahtuisi kenkiin, mutta sitten, koska mä teen sportvahvuisenkin, niin 2 puikoilla. Ja esimerkiksi Noitan nallelangan mä teen 2 puikoilla. Okei. Joo. Okei. Olipa kivoja. Joo, musta tosi hienot. On noin muutkin tosi hienot, mutta näitä me ollaan nyt varmaan tehnyt niitä pitkään tässä ja ne on niinku semmoset, ne on jotenkin special. En mä tiedä miksi, mutta varmaan toi niinku raidat ja se väri ja se mohair ja kaikki niille.
Mm-hmm. Siistiä, upeata. Kyllä. Mm. Mutta sillä Elduriansilla olisi myös paksumpaa sukkalankaa. Mm. Niin jos olisi jotain kivan värisiä raitoja, mun värisiä raitoja, niin ostan kyllä, jos tulee vastaan. Ja mä halusin semmoisen musta harmaa valkoisen, koska siis se oli tosi positiivinen yllätys, kun mä katsoin heidän sivuja ja mun tekisi mieli ostaa jotain, mutta nyt mä oon vähän himmailu ostamisessa, lankojen ostamisessa, koska minulla on lankaa kotona, niin semmoinen mustavalko harmaa rajallinen. Sitten mä ajattelin, tämähän on minulle. Koska on myös paljon tosi ihania värejä, mutta sitten myös, on myös tällaisia ihmisiä, jotka on tämmöisiä synkkiä. No kyllä mä teen väreistä, mutta siis myös teen niin kuin mielelläni mustavalkoista ja mustaa ja musta harmaa valkoista raitaa. Joo. Tässä on mun näiden sukkien, näistä jäi vielä sitä harmaata. Mulla oli sitä siis 100 grammaa, niin mä otin niistä vanttuita. Niin se kyllä loppuu kesken, mutta mä jatkan sitten jollain muulla värillä kuin niitä samoja sukkalankoja. Oo. Niin. On kiva nähdä, millainen siitä tulee. Mm-hmm. Joo. Tuossa just kun mä tein näitä sukkia, niin mä sovitin sitä alkua käteeni sillä lailla, että mä näytän Katarinalle, että kato. Ne. Niin sit se, kun se sopi niin hyvin Niin. käteen, niin sit mä ajattelin, että voisi tehdä vanttuitakin näin päin. Että ei ole tullut mieleen, että aloittaisi täältä kärjestä. Totta. Oletteko te tehnyt kärjestä alkaen lapasia? Koska olisi aika hauska ajatus sekin. Mm-hmm. Kertokaa teidän villasukka-ohjeista ja kokemuksista ja kokeiluista ja kaikesta, koska kiinnostaa kuulla. Mä haluaisin mennä itsekin tehdä tässä ja selättää tämän kriisin, joka on mulla meneillään villasukkien kanssa ja saada inspiraatiota taas lisää ja en mä tiedä. Tää oli nyt tällainen villasukka-meininki. Mm. No mutta, oliko tässä kaikki kuule? Mm-hmm. Päätämmekö tähän? Joo. Kiitos kun katsoit. Oli kiva höpötellä. Moikka!